Sunnuntai-ilta. Iltapala-vinkkiä. Munaa tosta. Vähän öljyä. Missä meillä oli nakit ja muusit. Nakki on hyvää. Nakkia vähän tänne. Noin. Levynkin voisi laittaa päälle, niin lämpiäisi pannu ehkä paremmin. Sitten täältä vähän tämmöstä. Pikkasen vaan. Noin. Sitten täältä munaa. Yksi muna. Kaksi muna. Saatana, joka paikassa on munaa. Kolme munaa. Kolme munaa. Sitten vielä, kun täällä on tätä herkkua, raikasta ja ravitsevaa. Sitä pistämme tänne pikkasen. Noin. Vielä on vähän jäljellä. Suolaa. Suolaa. Noin. Ruohosipulia. Noin. Sitten haarukka. Sen sekoitamme nämä punat. Näin. Noin. Näin. Sitten odotellaan, että perunat vähän kypsyy. Sitten kaadetaan nämä munat tänne päälle. Noin.
sinne. Tiskattu. Sitten tästä vaan hämmennellään. Siinä se muhii. Siinä se muhii rauhassa. Ja laitetaan sen vielä tosta vähän soijakastiketta. Tulee makua. Makua tulee. Kärryä ainakin. Pohjaan. Näin savustettu versio. Noin, rupee perunatkin jo pehmenemään siellä. Ja siinä. Siinä on kevyt iltapala. Valmis taas. Näihin herkullisiin kuviin täältä taas tähän.